taistella vitun paska. Noniin, Et tuu se huomaa treeneen. mihin treeneihin? Judo. Judo. Potkonen on. Vai mitä kaikki unkit treenaamaan judoa jossain vaiheessa? Jumpattiin niin kovaa tämä tuo. Ja tuu 1v1. Se. Ei tuo Troihardin sitä peliä ihan. Mä vedin Kataklysmin yeah, let's go. Mitä? Se on hyvä. Joo, no mä sain tän videollekin.